Anna mun poika takas. No tässä Aaro seisoi ja tuijotti. No ulos ei kyllä tullut kukaan. Eikä sisälle. Meidän lisäksi. Paula, sä kuvittelit. Mä ymmärrän, että sä oot huolissa Severistä. Ei. Tämmönen autiotelo. Nurkat närisee ja lattiat paukkuusta helposti. Aro, liha ja verta. Ei mikään kummitus. Ajatellaan nyt järkevästi. Kukaan ei nouse kuolleista. Ei edes Aaro. Anna olla. Hei. Miten sä näet ton taulun ton peilin kautta? Ja luulit sitä Aarokseen? Tällä hämärässä ja pelästyneen aistit voi olla ihan sekaisin. Uskokaa mitä haluatte. Mä tiedän mitä mä näin. No, vieläkös kotitalo oli pystyssä? Siellähän se tönötti. Mä siellä yhden tutunkin. Kenet? Paulan. Mitä? Ja Sievisen ylipäällikkö oli tietysti mukana. Joku nainen. Tai silloin mä olin jo piilossa. Sua ei siis nähty. Paula näki. Jostain syystä se tuntui tietävän, että Severi on elossa. Entä jos nyt löytää meidät? Niin mitä me tehdään? Paula ja Lasse ei takuulla luovuta ennen kuin Paula ne ovat niin. Ja ennen Paula kuin ja ne Lasse. Ovat ole hiljaa nyt! Sinne. Rauhoitu! Severin. Tänne ei löydä edes verottaja. Meillä ei ole täällä mitään hätää. Mä en nähnyt näkyjä. Se oli Aaro. No ehkä se sit oli. Mut luulet sä, et se on muka soittanut myös se hätäpuhelu? Paula, hei. Mun mielestä sun ei kannattais alkaa syöttää noita sun juttuja Joonatanille. Sä näet omin silmiin, kun se psykopaatti kolahti asfalttiin. Severi on kaapattu. Anni kadonnut. Keksi parempi selitys. No Anni tähän nyt jollain tavalla liittyy, mutta se ei puhalla sitä hullua henkiä. Häiritsä mukaan, että Paula valehtelee? No, en tietenkään. Näkö on varmasti ihan todellinen, mutta valitettavasti vähän sen omassa päässä. No tulihan se sieltä. No mutta eihän tää nyt ole ensimmäinen kerta, kun sä paineen alla näet olemattomia. Silloin kun Annika kuoli, niin sä luulit talasmaan Taleja omaksi vauvaksesi. Raaha mut vaan takas sinne Rauhalampeen. Tai pue vaikka pakkopaitaan. Mä etsin Aaron ja Severin. Vaikka yksin.